Moi! Tämä on Goudown podcast ja mä oon Karvasen Ville, tämän podcastin isäntä. Me ollaan päästy tässä podcast-sarjassa jo 10. jaksoon, joten tämä on aika spessu juttu mullekin. Kuuntele ihan loppuun, siellä on luvassa pieni yllätys. Ihan kaikille kuuntelijoille, jotka jaksaa sinne ihan loppuspiikkeihin asti. Tässä jaksossa meillä on luvassa Jouko Jokke Moisalan loppuhuipennus, eli tässä jaksossa paneudutaan asioihin nimeltä sukellushistoriallinen seura, mitä on Avare Turussa sekä mikä oli Sukeltajamaailma-lehti. Mä sain kutsun Joken luo tuonne Raisioon, eli tää on nauhoitettu ihan livenä Joken kotona, joten taustalta kuuluu kaikennäköistä pientä naputusta, koputusta ja seinäkellonkin kilinää, joten ei siinä sen enempää. Ota oikein hyvä asento ja nautiskele nyt sitten kahden vanhemman sukeltajan höpinöistä noin 40-50 minuutin ajan. Joten ei muuta kuin tästä he lähtee. Annetaan palaa. Ja silloin... Mitäs, onko mietteessä vielä kirjoittaa uusia kirjoja? Sulla on kyllä niin kuin, sulla on tarinoita kyllä kerrottavaksi. En mä tarinoita, vaan tota noin niin... Historiaa ja... Pari vuotta olen tässä nyt ammattisukelluksen historiaa kirjoittanut, että 1800-luvun alusta alkaen ja vuoteen 1939 eli sotiin saakka ja se on aika itse asiassa on sukelluksellisesti aika mielenkiintoinen sillä tavoin, että mäkin olen jossain vaiheessa luullut, että meillä ei olisi 1800-luvun puolella kovinkaan paljon ammattisukeltamista ollut, mutta nyt kun sitä rupeaa perkaamaan, niin ei, ehkä vähäisellä viiveellä verrattuna muuhun maailmaan, hyvin vähäisellä, että jos nyt ajatellaan Englantia, pidetään semmoisena, missä tavallaan niin kuin tämmöinen sukellus on ikään kuin alkanut, John Dean ja kumppanit ja niin edelleen, niin ei meillä Suomessa ole tulla ehkä 5-6 vuotta perässä, jos sitäkään. Eli meillä jo ensimmäinen, kun se on suuri ruhtinaskunnan aikaa, Niin ensimmäiset sukeltajat, joilla oli keisarillinen privilegio sukeltaa suuriruhtinaskunnan alueella, niin oli viipurilaisia sukeltajia 1821. Niin itse asiassa aikaisemmin jo, kun esimerkiksi Englannista on ensimmäisiä tietoja. Ja sitten jo... Ihan 1840 ja sieltä, niin sieltä rupeaa tulemaan oikein tosissaan sukeltamista ja noudattaa samaa kaavaa kuin koko muu maailma on noudattanut, että kaikki on alkanut meripelastuksesta. Joo. Ja sukeltaminen, sieltä se on alkanut ja sitten se rakentaminen, niin kuin meilläkin, niin voisi sanoa, että meillä ei rakennettu suomalaisten sukeltajien toimesta veteen todennäköisesti 1800-luvun lopullakaan vielä yhtään mitään. Et Hangon satama on hyvä esimerkki tämmöisestä satamarakentamisesta, niin 1880-90-luvuilla, kun Hangon satamassa tehtiin töitä, niin sukeltajat tuli Ruotsista. Joo. Mut otetaan tähän väliin tässä on niin kuin erinomainen aasisilta seuraava aiheeseen, eli Suomen sukellushistoriallinen yhdistys.
tämä on hyvin, hyvin solinnut tämä meidän keskustelu, mutta seuraavaksi voidaan vähän käydä tätä yhdistystä läpi. Eli mikä tämä Suomen sukellushistoriallinen yhdistys tai seura oikeastaan on? Se on semmoinen henkitoreissaan pyristelevä, tosi vaikea juttu. Siis, jotka asiasta on kiinnostuneita, niin niitä on eri puolilla maata. Niitä on todella vaikea saada yhteen sillä tavoin, että voitaisiin esimerkiksi olla jossakin 2 päivää. Niin ei se onnistu. Ja silloin aikanaan, kun se perustettiin, niin kysymyshän oli siitä, että me oltiin käyty Tukholmassa ja siellä Dyktankhusis, ja siellähän on se sukelluskello, joo, se ruotsalaisten. Joo. Ja siitä tuli sitten niin, että mietittiin tämmöistä sukelluksen päivää. Ja mä kysyin sitten, mä olin silloin, itse olen tavallaan vieläkin ruotsalaisten jäsen, niin mä kysyin, että saisiko sen kellon sieltä lainaksi Suomeen. Juu, saa. Ja sitten kun se kello oli niin, että me oltiin 5 vailla sitä hakemassa, niin tuli mieleen, että mihin me se täällä pistetään. Ja mä sitten soitin Jaakko Tikalla tuonne Foorumarinumiin ja kysyin, että voisiko sen kellon niin kuin mahdollisesti tuoda sinne heidän pihalle siksi aikaa, että me saadaan se käyttöön, kun meidän täytyy hakea se paljon aikaisemmin ja sitten se täytyy taas viedä pois, että se täytyy jossain säilyttää. Niin kun hän kuuli asian, niin hän sanoi, että miksi ette tule sitten, kun mä olin menossa Kristiinan kadun päähän sen kanssa. Ja. Niin Tikka sanoi, että tulla sinne. Ja sitten sinne me sitten mentiinkin ja se oli sitten se ensimmäinen kerta, mutta silloin sitten tuli se kysymykseen, että tuonne Foorum Marinum ei voinut tehdä yhteistyötä tavallaan niin kuin ihmisten kanssa, vaan organisaation kanssa. Niin kun sitten kysyttiin, että kuka tämä järjestää, niin me sanottiin, että Suomen sukellushistoriallinen yhdistys. Ja olihan se sitten pakko perustaa. Okei, tämä oli se syntyhistoria. Okei. Ja ollaan me sitten, siis meillähän oli semmoinen näyttely tuolla Orikedolla, Divin Groupis, mutta kun he tartti sen tilan itselleen, tai ne tilat itselleen, ja sitten se oli toisaalta niin kuin hankala paikka sillä tavoin, että sinne ei oikein voinut, kun siellä tehtiin kaiken näköistä, niin ei sinne voinut vieraita oikein viedä, puhumattakaan, että olisi voinut pitää sen niin kuin tavallaan auki. Ja me sitten sieltä sitten lähdettiin, niin sen jälkeen meillä ei ole oikein ollut paikkaa. Joo. Että tällä hetkellä kaikki se, mitä meillä on, mikä sinällänsä on aika paljon, niin meillä on se varastos yhdessä Turun kaupungin varastossa tuossa vanhan Tampereen tien päässä. Ja me haetaan paikkaa, että saisi tämmöisen näyttelyn aikaiseksi. Ja me voidaan kyllä lähteä Turusta pois. Se ei ole mikään, että Turku ei ole mikään rajoite. Mutta tietysti olisi helpompi, kun kuitenkin nämä aktiivisimmat on täällä, niin voitaisiin täällä sitä pitää. Mutta se on tosiaan, että siis kysymys ei ole siitä, että ei ole tilaa. Tilaa. Onko on rahaa. Joo. Ja se on se ongelma. Joo. Onko
Muistanko mä väärin, että aika ajoin niin noita on ollut sitten niin kuin Forum Marinumissakin niin kuin näytteillä ihan siellä niin kuin... Jokaisen sukelluksen päivän yhteydessä on ollut pienimuotoinen näyttely. Joo. Ainakin pari kolme viikkoa siinä, että on ollut. Joo. No sitten mä muistan oikein. Joo, mutta tietysti me haluttaisiin, että me olisi paikka, mihin me voitaisiin rakentaa niin kuin täysmittainen näyttely. Joo, joka olisi aina auki. Aina joka olisi siltä voi esimerkiksi kesäaikana auki. Se on kuitenkin, meillä on materiaali eniten, mitä varmaan ehkä Suomessa on. Mm. Tämä on aika hassu, että museotahot ei ole kiinnostunut tästä, koska tämä on kuitenkin niin kuin, tämä on monen asian historia, ei pelkästään niin kuin sitä vedenalaisen tekemisen historia, vaan sieltä löytyy myös sitten niin kuin ihan niin kuin muihinkin asioihin. Kyllä, että kyllä tämä on siis se, mutta sekin on se, että jotta tämmöinenkin materiaali olisi museaalisesti käytettävissä, niin sitä tarvitsisi inventoida, numeroida, kaikki tämmöiset. Se on iso homma. Se ei ole mikään pikkujuttu, että ruveta laittamaan ne järjestykseen. Nyt meillä on tilaa tällä hetkellä sen verran enemmän, että me voidaan, meillä on mahdollisuus tehdä parempi inventaario, mitä tähän saakka on ollut. Kyllä. Sukelluksen päivä. Koki vähän hallaa, ja oikeastaan koko tämä sukellusskene on kokenut hallaa tuon koronan myötä. Mutta onko tulossa sukelluksen päivää tässä jossain on vaiheessa? 8. päivä kesäkuuta, se on jo tuolla meidän sivuillakin, okay. Sivuillakin julkaistu. Ja tällä hetkellä nyt näyttää siltä, että me ollaan Maa-Uimalas ja sitten me saadaan Maa-Uimalaan kone, eli itse asiassa ST-Transin auto, jossa on nosturi, joka ylettyy 28 metrin päähän. Joo. Nostaa vielä tonnin vaakasuoraan. Ja silloin me viedään tuo sukelluskello sinne. Eli tosiaan niin kesäkuun 8. päivä lauantaina niin Turun Maa-Uimalassa. Sampalinnassa. Kello 10:00 varmaan alkuperäinen suunnitelma on, että me ollaan siellä Maa-Uimalassa ehkä 10:40 todennäköisesti. Ja sen jälkeen meillä on hiukan luentoja ja tämmöistä keskinäistä kanssakäymistä. Silloin mennään tuonne Ursuitin neukkariin. Joka on osoitteessa Teijonkatu 4. Teijonkatu 4, joo. Kyllä. Ja siellä pidetään tämmöinen mitä sitten onkin. Tai itse asiassa siellä on pari luentoa ja sitten katsellaan vähän vanhoja mittareita ja semmoista. Kyllä. Hei, mä haluan tässä meidän kaikkia kuulijoita muistuttaa, että jos sukellushistoriallisen yhdistyksen toiminta ja sukellushistoria kiinnostaa, niin käykääpä katsomassa internetistä osoitteesta www.sukellushistoriallinenyhdistys.fi. Eikö? Oli oikein. Oli. Hyvä. Ja sosiaalisesta mediastakin löytyy, siellä on ainakin tiedän, että Strandeli Ralfi on jotain vähän ylläpitänyt siellä niin kuin tietoja. Joo, Ralfi on meidän tietokoneekspertti. Joo, kyllä. Kyllä, tuttu mies. Hei, nyt kun ollaan puhuttu historiasta, ollaan puhuttu Turusta ja ollaan puhuttu myös meidänkin polkujen törmäämisestä, niin siinä tulee vastaan se
Avare-tapahtuma Turussa. Ja niille tiedoksi, jotka ei tätä Avarea tunne tai tiedä, niin PADI, Avare Foundation, on voittoa tavoittelematon on globaali luonnonsuojeluorganisaatio, joka aluksi tunnettiin nimellä Project Avare, perustusvuonna 1989, ihan vaan tarkoituksena merien suojelu. Sitten vuonna 1992 nimi muuttui Project Avare Foundationiksi, kun järjestö rekisteröitiin voittoa tavoittelemattomaksi organisaatioksi, jolla oli luonnonsuojelumissio ja tarkoitus. Ja tosiaan rekisteröity kolmessa paikassa, eli Britanniassa, Yhdysvalloissa ja Australiassa. Ja sitten vuonna 2021 tästä Project Avare muuntui PADI Avare Foundationiksi, eli virallisesti tässä tuli sitten koulutusjärjestö PADI mukaan ja silloin yhteisesti toimivaksi kriittisten suojelutavoitteiden saavuttamisessa maailman valtamerillä. Milloinka, mä tiedän, että sä oot ollut se niin sanottu voimamoottori tai se, joka on saanut tämänkin tässä meidän sukelluskenessä täällä Turun seudulla, niin kun, se on lähtenyt käyntiin. Mä niin kun tiedän, että se on identifioitunut sinuun, niin mistä sulle tuli tämä Avare, tuli niin kun semmoisena, että nyt ruvetaan järjestää tämmöisiä Aurajoen siivoustapahtumia? Kato, se oli jo sitten asiassa 92 kai oli ensimmäisen kerran. Joo. Kerran ja silloin sen järjesti toi Finsuitti täällä. Ja sitten se oli pari vuotta ettei ollut. Sitten oli 95. Oli seuraavan kerran ja silloin sen myöskin sitten järjesti Finsuitti. Ja olisiko se sitten jo ollut 96 vai olisiko siihen jäänyt väliin. Mutta joka tapauksessa silloin sitten Finsuitti sanoi, että hei järjestä, että siitä on niin paljon työtä. Mikä sinällänsä tietysti mielessä oli tottakin, koska siinä oli semmoinen ajatus, että mitä me ollaan sitä jo jossain määrin vieläkin noudatettu, että siinä oli niin kuin palkintoja. Mm-hmm. Ja se palkintojen kerääminen ja semmoinen, niin se on aika työläs tomma loppujen lopuksi. Muutama vuosi siinä meni, kun tehtiin niin, että oli jotain palkintoja. Joo, muistan. Kaiken näköistä, kyllä. Muistan itsekin, kun senä yhtenä vuotena, yhtenä niistä monista vuosista, kun ollut mukana, kaikki osallistujat palkittiin Ruotsin matkalla. Joo, mehän käytiin silloin sitten siellä Dykhusetissa ja Vaasan museossa. Joo, se oli, kyllä. Se oli 2013, mä muistan siitä, kun mun tytär syntyi. 2013, niin se oli muutama kuukausi ennen hänen syntymää. Just joo, kyllä. Silloin oli, jompikumpi oli mukana, Silja todennäköisesti oli. Ja Anne oli mukana, Pentti Anne, muistaakseni. Joo, kyllä. Ja ne on ollut sillä tavalla, nyt on ollut muutamana vuotena peräkkäin sillä tavalla, että osallistujien kesken on arvottu yksi Ursuitin kuivapuku. No niin, se on hieno palkinto. Se on ihan hieno palkinto, että kuitenkin sitten ne on aika hyvin mennyt kyllä tarpeeseen, voisi sanoa. Mm. Että siinä on ollut jopa niin, että joka voitti, niin se oli hänelle ensimmäinen kuivapuku. Joo. Kun hän sai, että siihen saakka hän oli kärsinyt märkäpuku sukelluksista ja näin. Ja nyt sehän, mä en muista mihin saakka se oli niin, että meillä oli oma päivä. Mutta sitten jossain vaiheessa Turku kysyi, että eikö te voisi tulla siihen Turun päivään. Joo. Ja me sitten todettiin, että ei se ole mikään ongelma, että totta kai me voidaan tulla siihen Turun päivään mukaan.
niin silloin sitten on muutakin ohjelmaa kuin pelkästään meidän juttu. Joo. Ja Turun päivähän niille kuuntelijoille, jotka eivät ole turkulaisia, niin on Turun syntymäpäivät niin sanotusti, joita vietetään syyskuussa ja siinä puolessa välissä kuukautta. Että se on sellainen 15, 16, 17 syyskuuta sunnuntaipäivä. Ja se on jotenkin aina, niin kuin, mulla ainakin niin kuin muistikuvista pulpahtaa sellainen, että se on ollut aina niin kuin aurinkoinen kaunis päivä. Ei ole semmoista montaa Turun päivää, joka ei olisi ollut nätti. Kyllä on ollut ja on ollut ihan, voisi sanoa, että on ollut semmoisia päiviä syyskuussa, että on ollut shortsikeli. Kyllä, joo, ihan totta. Kyllä. Hei, sanoit, että Turun kaupunki oli tuohon pyytänyt, että se järjestetään Turun päivänä, niin onko siinä ollut, muistelisin, että siinä oli muutamia tämmöisiä tahoja, jotka on ollut mukana sitten yhteistyötahoina siinä, niin kun sieltä on todellakin Turun Aurajoesta tavaraa ongittu, niin mitä siinä on ollut? Pidä saaristo siistinä, Lounais-Suomen jätehuolto, Aurajoki-säätiö, siinä on ne tärkeimmät, jotka on ollut mukana. Siis se oli silloin, kun ensimmäisen kerran tämä tehtiin, tai mä olin mukana, kun tehtiin, niin silloin todettiin, että ei ole mitään järkeä, että me nostetaan tavaraa Aurajoesta ja sitten me ihmetellään, mihin se pistetään. Mm. Ja näähän tuli Pidä saaristo siistinä ja Lounais-Suomen jätehuolto ja Aurajoki-säätiö, niin nehän tuli niin kuin automaattisesti mukaan, että totta kai, tämähän on meidän ominta hommaamme. Ja sen puolesta on niin kuin ollut kiva järjestää. Et nyt kun ajatellaan, että me eletään vielä, niin tästä on jo 3-4 viikkoa, ehkä enemmänkin, kun ensimmäisen kerran ruvettiin jo keskustelemaan syyskuusta olevasta tapahtumasta näiden muiden osalta. Niin tämä niin kuin voisi sanoa, että niin kuin lämmitti mieltä, että ahaa, katso, se on näin tärkeä juttu. Kyllä. Eli mukavaa hei kaikki kuuntelijat, niin tulkaa Turkuun, tulkaa sukeltamaan eksottiseen kohteeseen nimeltä Aurajoki. Päästä tekemään myös hyvää. Ja jossain tehdään varmaan, mä lupaan sen tässä, että tehdään silloin live-lähetys Turun päivänä vuonna 2024 Aurajoki rannasta avaretapahtumasta. Se on nyt luvattu. Selvä, oikein hyvä. Yes. Mutta hei, mikä on tyypillisen tavara, mitä sieltä Aurajoista löytyy? Polkupyörä. Joo. Tänä päivänä, ja nyt on tietysti sähköpotkulaudat yllättävää kyllä, että ne on, no niitä on parhaimmillaan, meidän paras saalis on 23 yhden päivän aikana, 2 tunnin sisällä. Oho, se on kyllä. Ja Aurasilla on pienestä kaikki. Joo, se on kyllä ikävänä muistutuksena, kuinka välipitämättömiä ihmiset saattavat olla ja kuinka oikeastaan niin kuin turhaa toi on. Et nyt ihan oikeasti niin pitäkää meidän vedet siistinä. Ja, niin. ja oi oi. Eikö, niissä on liittiumakut vielä, niin ne on niin kuin ympäristö, ihan ympäristöjuttu. Ja kuitenkin kun ajattelee, että siihen ei riitä yksi ihminen, vaan jotta Aurasillan kaiteen yli heitetään sähköpotkulauta, niin siinä täytyy olla 2. Joo. Mutta se loiskahtaa varmaan komeasti. Nyt aihe, jota vielä haluan meidän käyvän läpi, niin on Sukeltaa maailmanlehti ja nuoremmat sukupolvet, nuoremmat sukeltajat, uudemmat sukeltajat ei tämmöistä varmastikaan tiedä tai edes muista, mutta itse aikoinaan 2000-luvun alussa sukeltamisen aloitteena, niin tämä oli semmoinen juttu, mitä sitten se oli pakko tilata, se oli pakko lukea kannesta kanteen. Siellä oli
asiaa niin historiasta, laitteesta, kohteesta, turvallisuudesta. Ja sitten oli sukellusaiheiset postimerkit. Sä taidat olla myös tämmöinen pieni filatelisti, eli postimerkkien keräilijä. No, kysymys oli siitä, että silloin, no ensinnäkin se lehti alkoi 1995. Siinä käynnistäjänähän oli oikeastaan niin kuin tämmöinen lääketieteen henkilö kuin Antti Heikkilä. Hän ja sitten poikansa Mikko myöskin sukelsivat. Ja Antti Heikkilä teki silloin jo juttuja tuon Carprintin johonkin terveysalan lehteen. Ja hän sai sitten ajatukset, että tehtäisiin sukeltamiseen tämmöinen lehti. Ja Carprintti tarttui siihen kyllä sitten, eli Eero Aula tarttui siihen kiinni. Ja sitten soiteltiin ja mullekin ja kysyttiin sitten, että olisit mä kiinnostunut lähtemään mukaan. Ja totta kai olin kiinnostunut ja siitä se sitten lähti. Sitä tehtiin aika ahkerasti. Ahkerasti kyllä, mutta et sitten taas toisaalta niin ei semmoista tilaa ja kantaa kuitenkaan saatu aikaa, joka olisi ollut tarpeen. Ja sitten toi R-kirja on sitten aika vaikea, tämä irtonumeroiden myynti, että se ei ole mitään helppoa. Ja 20 vuotta sitä tehtiin. Mm. Kuitenkin, että 15 sitten tehtiin viimeiset numerot ja sitten se pantiin pois. Mutta yhtenä vaikuttavana tekijänä oli toi netti. Joo, se on juurikin näin. Ja itsekin on sanomalehti ja lehti tekniikan alalla olen ollut hetkisen aikaa töissä ja kyllä se oli niin kuin havaittavissa, että se lehtien tilaaminen, lehtien levikki niin alkoi siinä 2010 vaiheessa alkoi menemään alaspäin, kun siirryttiin digilehtiin ja netti sitten söi sitä perinteisen paperiin painatun lehden valtaa. Montako sä sanoit, että 20 vuotta, niin montako lehteä vuodessa tuli? Kuusi kappale. Mistä kaikesta, niin kun, mistä nämä aiheet kumpus? Kyllä niitä vaan kerättiin ja kyllähän meillä oli tietysti toimitusneuvostokin olemassa, mutta et oli vähän vaikeuksia just sen takia, että nuoret ihmiset tänä päivänä, niin hän haluaa joka asiasta rahaa, niin se tuotti. Sitten tietysti siinä oli oma ongelma, että se kirjapainopaikka oli Nummelas, sinne oli aina tultava, sekin vaati matkakuluja ja kaikki tämmöistä, ja silloin ei saatu niin kuin tuot pidemmältä Suomesta ihmisiä tulemaan mukaan, mutta sitten oli paljon oli uskollisia lukijoita, joita tuli sitten näitä vinkkejä asioista, joista olisi pitänyt tai olisi ollut hyvä kirjoittaa ja niistä myöskin kirjoitettiin. Mutta sitten tämä postimerkki-juttuhan oli ihan oma juttu. No, se oli se kantava voima, niin kuin mä huomasin, että joka lehdessä oli aina se, lehden lopussa oli se aukeama pari. Joo, kun niin. Sitähän sanottiin, että se on maailman ainoa sukellusalan lehti, jossa postimerkki palsta. Mutta silloin mun mielestäni tarkoitti sitä, että ihmiset ei ollut lukenut. Et kysymyksessä oli sukeltaminen, mutta kuvituksena käytettiin postimerkkejä. En mä niitä postimerkkejä koskaan niinku sillä tavoin käynyt niinku filateellisena ilmiönä, vaan ne oli kuvituksena, että jos kirjoitti kustoosta, niin paljon helpompi oli sitten löytää kustosta, kun postimerkkiä saa käyttää vapaasti kuvana. Ja,
ja tota, paljon muutakin ja sitten hän tuolta Mikkelistä toi Laitisen Rape sitten aikanaan sitä sanoi, että etteikö se voisi koota ne yhteen kaikki, että olisi niin kuin, kaikki olisi niin kuin kirjana. Ja mä että joo, tämä on helppoa, tekstit on olemassa, kuvat on olemassa, että ei muuta kuin lyödään kasaan siitä. Ja mä rupesin sitä tekemään, että sitten mä totesin, että eihän se käy, ei sitten mitään. Että jos sitä haluaa, niin se täytyy uusiksi kaikki kirjoittaa ja laittaa. Ja me oltiin sitten käymässä Oulussa tekemässä jotain juttua, vai olinko mä tekemässä Rauno Raution juttua, mutta kuitenkin jotakin sukeltajamaailmaan liittyen juttuun, ja tultiin junalla takaisin. Se kesti 6 tuntia. Niin sinä aikana mä tein kirjaan sisällysluetteloon. Ja rupesin kirjoittamaan sitä koko hommaa uudestaan, ja tuloksena syntyi tämmöinen postimerkki, tai sukelluskirja, joka on kuvitettu postimerkkeen. Siinä on 570 sivua. Oho. Ja tota, se on tietysti, ja se, että kun mä jossakin sitä esittelin, niin sanotaan, että on helppoa, kun ne on kaikki vaan netissä löytyy. Mä, niin on, se on helppoa, kun ne on siellä netistä, mutta mä olen muuten ostanut ne kaikki sieltä netistä. Että mulla on ne kaikki, joka ainoa merkki näyttää, ne on tuolla ylhäällä vieläkin. Että tota, noin, niin, et semmoisen mä tein ja sitten, mutta eihän ne sukeltajia kiinnostanut sillä tavalla, että sitten kun mä yhdessä vaiheessa, niin mä olisin tarvinnut uusinta painoksen, että mä olisin tarvinnut 100 niin kuin tilausta tai jotakin sinne päin kumminkin sitten ja mä sit laitoin tähän toiseen lehteen sitten ilmoituksen siitä, kun sen painos on 10 000 ja tota noin, niin mä ajattelin, että mä laskin, että jos 1%, eli joka 100 olisi kiinnostunut tilaamaan, niin siinä se olisi. Mä en saanut yhtä ainoa tilausta sille ilmoitukselle. Oi. Ja se maksoi 300. Oi. Että ei se jäi, mutta et ei se mitään. Sehän on tikulla edelleenkin se kirja, sen kuva. Mm. Joku sanoisi, että tee 100, niin tehdään heti. Kyllä. Mä luulen, että me aletaan olemaan aika hyvin käyty läpi. Kyllä. Tässä vaiheessa kaikki ja tota... Mä kiitän ihan suuresti tätä mahdollisuutta, että mä saan tulla teille tänne kotiin Raisioon tekemään tätä haastattelua. Ja tota, on ollut mielenkiintoiset 2 tuntia kuunnella näitä tarinoita. Ja tota, on sinänsä niin kuin hyvin ylpeä, että mä tietyllä tavalla tämän podcastin myötä niin kuin kannan sitä sun perintöä. Eli yritän tuoda sitä lajia tunnetuksi kuin muillekin ja jakaa sitä rakkautta niin kuin, siinä muodossa, mikä se on. Oikein hyvä, niin, hienoa. Tuota, et tietyllä tavalla sä oot kyllä niin kuin esikuva. Sä oot esikuva aika monellekin ihmiselle ja siitä niin kuin iso kiitos ja hatunosto. Ja tota, ihan viimeiseksi niin vapaa sana meidän podcastin kuuntelijoille. Ole hyvä. Mitä terveisiä haluat sanoa? Jaa. Tämä tuli vähän niin kuin yllättäen, mutta tämä on semmoinen, monta kertaa joutuu ihmisille kertomaan, kun ne puhutaan sukeltamisesta, niin ei kai Suomessa voi sukeltaa. Niin tähän niin kuin törmää aina ja nyt sitten, ja toinen on tietysti se, että aina sitten kysytään, että kuinka syvää sä oot käynyt, niin tota... Voisi sanoa, että ei sukeltaminen sinällänsä suinkaan tarkoita sitä, että se on sitä hienompaa, mitä syvemmällä mennään. Siis sukelluksellisia, todella hienoja kokemuksia voi löytyä muutaman metrin syvyydestä. Ei siitä tarvitse mennä kymmeniin metreihin. Muista kerran, kun me tultiin tuolla Paliinissa
tultiin rantaan tuon Mikon kanssa ja aurinko oli just kai päässyt paistamaan siihen. Siihen me oltiin siinä 2-3 metrissä, kun mä näytin Mikon näin, että ota nyt ihmeessä tästä kuvaa. Sitten kun hän otti siitä kuvan niin, ja näytti sitä kuvaa, niin että tämä on hieno kuva, ylösnousemus. Se on tosiaan hieno. Niin tämmöisiä kokemuksia löytyy matalasta, ei siihen tarvita niin kovin ihmeellistä. Ja sitten toisaalta kuitenkin, niin kyllä meillä löytyy sukeltamisessa ihan yhtä hienoa kuin missä muualla tahansa. Että voisi sanoa, että jos me aina sukellettaisiin jossakin Punaisen meren olosuhteissa, niin mä veikkaan, että me ruvettaisiin pikkuhiljaa kaipaamaan jotain muuta. Ja silloin, kun meillä on täällä sitä muuta, niin jos joskus on mahdollisuus käydä Punaisella merellä, niin se on aika hieno kokemus. Mm-hmm. Siitä ei pääse mihinkään. Sukeltaminen on kyllä, se on todella hieno harrastus. Ja se on tämmöinen, siis sukeltamisen kautta mä olen saanut valtavasti erilaisia kokemuksia, mitä muuten ei olisi tullut. Et se on todella niin kuin hieno ja kannattaa ihan vakavasti harkita, jos hakee itselleen jotain mielenkiintoista harrastusta. Sukeltaminen sinällänsä ei välttämättä ole harrastus, mutta sukeltaa ei voi harrastaa kaiken näköistä mielenkiintoista. Se on juurikin näin. Että lähtee, hyvin helposti lähtee kaiken näköiseen muuhunkin sitten, mikä liittyy, sukeltaminen liittyy siihen tai se liittyy sukeltamiseen. Joo, se on just näin. Hei, vielä kerran kiitos tästä mainiosta juttutuokiosta. Kiitos, nyt me keitetään kahvit. Joo, keitetään kahvit. Ja näin se päättyy meidän juttutuokio, oikein mukavaa kahvihetkeä pullan kerran. Kiitos siitä, hei Jokke, sulle. Hei, jos oot kiinnostunut sukellushistoriasta, niin suuntaappa kesäkuussa lauantaina 8. päivä Turkuun. Lisätietoja saat tietenkin allekirjoittaneelta, heitäpä inboxiin. Mutta tosiaankin Turussa pääsee kokeilemaan sukelluskelloa ja vähän tuossa tämän nauhoitussession jälkeen vähän lupailin, että kyllä mäkin sen sukelluskellolla sinne, sitä on pakko päästä kokeilemaan. Tosin nyt ei olla Aurajoessa, missä se on ehkä autenttisimmissa olosuhteissa ollut, mutta kuitenkin niin uima-allas, maa-uimala, Samppalinnanmäellä, niin sillä pääsee 4 metriin, niin pitää ottaa sekin vastaan. Joo. Ja sitten hei, tosiaankin, niin kyllähän me Jokin kanssa ollaan vielä sitten niin kuin jatkossa tekemisissä, koska niin kuin tuosta jaksosta kuulitte, niin lupauduin pitämään seuraavan, no ainakin, jos ei ole seuraava, niin ainakin seuraava live-jakso Jokin kanssa Aurajoen rannalta Turun päivänä sitten syyskuun puolivälissä siellä avaritapahtumassa. Ja sitten se ylläri. Eli mä järjestän pienen kilpailun, kisan. Eli jos nyt kuuntelet tätä tässä tällä hetkellä, niin laitappa mulle osoitteeseen ville@sukelluskoulu.com sun T-painan koko, sun yhteystiedot ja sitten se, että näitä jaksoja on nyt 10 tullut tässä eetteriin, niin mikä niistä jaksoista on ollut paras ja miksi. Ja kisa on voimassa vuoden 2024 kesäkuun loppuun asti. Ja heinäkuun alussa mä suoritan kaikkien vastanneiden kesken arvonnan. Ja yksi vastanneista voittaa sitten fanituotteen. Ei tätä ihmeellisempää ole. Mutta hei, laita tulemaan tosiaan sun teepaidan koko yhteystiedot. Ja sitten se, että mikä on ollut paras jakso ja miksi. Jes. Ei muuta kuin onnea kaikille. Jatkossa on luvassa edelleenkin mielenkiintoisia vieraita, kutkuttavia puheenaiheita. Ja tuossa
kun päästään seuraavaan jaksoon, niin mulla on luvassa siellä ABC-varusteet. Eli ne kaikista simppelimmät varusteet, mitä laitesukeltaja ja snorklaaja tarvitsee uransa alussa. Mutta hei, siihen mennessä muista pistää kommenttia, laita viestiä kilpailuun, laita kritiikkiä, laita ehdotuksia. Jos tykkäät, niin paras tapa tykätä on laittaa tämä podcast tilaukseen, suositella kavereille. Mutta niin kuin ennenkin, ennen sitä seuraavaa jaksoa mennään sukeltamaan tässä välissä ja vanhoihin tuttuihin sanoihin, let's go down.